kun mennään vähän tämmöiseen lievempään asiaan, niin tietämättömyys on myöskin, että jos ottaa tyttöystävästään esimerkiksi seksivideon, ja vaikka tämä nyt olisi yhteisymmärryksessä tapahtunut, ja tyttöystävä on 16-vuotias, niin se on Suomessa laitonta siitä huolimatta. Kyllä. Kuinka paljon ihminen voi tehdä tietämättään tällaista laitonta esimerkiksi omille Facebook-sivuilleen? Joskus on huomannut, että siellä on välillä melko kyseenalaista materiaaliakin, esimerkiksi omista lapsista. Niin, kyllä. Mun mielestä jokaisen vanhemman pitäisi miettiä, että minkälaisen digitaalisen jalanjäljen lapselleen tekee ennen kuin lapsi on sen ikäinen, että osaa päättää, että mitä hänestä julkaistaan. Et itsellänikin on lapsia ja heidän kanssaan käyty keskustelua siitä, että silloin kun sinne kuvia laittaa, niin siellä ne sitten pysyy. Ja valitettavasti on myös sellaista trendiä, että valitaan ihan tavallisia arkipäivän kuvia ja sitten ne viedään jonnekin tietyille sivustoille ja sitten siellä kommentoidaan niitä kuvia, että se on hyvin, sekään ei ole kauhean kivaa, jos oman lapsen kuva sellaiseen joutuu, että kyllä siinä kannattaisi niin kuin miettiä, että kuinka laajalle sitä niin kuin kuvaa jaetaan, että mieluummin sitten ihan perheen kesken jaetaan niitä kuvia eikä pistetä julkiseksi tosiaan, ja se on niin kuin lapsen oikeus tulla suojelluksi myös sen osalta, että hänestä ei julkaista rantakuvia eikä kylpykuvia julkiseen verkkoon. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.